Terve taas. Tänään laiska puutarhuri palaa antamaan synninpäästön juuri sinulle, joka omassa pihassaan näkee kovasti vaivaa siistinä pitämiseen ja erilaisiin tottumuksesta tehtäviin puutarhanhoitotöihin. Tänään ajankohtainen aihe on voikukat. Laiskassa puutarhurissa ei ole tarkoitus keskittyä laiskotteluun, vaan hieman sarkastisella tavalla lähestyä pakonomaisia ja tottumuksesta tehtäviä puutarhanhoitotöitä, joita hyvällä omalla tunnolla voisi ainakin vähentää. Monesti näissä on myös semmoinen näkökulma, että vähentämällä tällaista raskasta siistimistä ja kitkemistä ja muuta pihalla voi tehdä ison palveluksen ympäröivälle luonnolle. Aihe on aika rajallinen, mutta paljon keskustelua ja tunteita herättävä. Voikukat putkahtavat siis pintaan tähän aikaan vuodesta, eli tässä kesä-toukokuun taitteessa vähän vuoden säävaihteluista riippuen. Tällä hetkellä niitä tosiaan joka paikasta meilläkin puskee ja ilmeisesti sama asia on mielen päällä ympäri Suomen, koska monenlaisilla palstoilla tämä keskustelu tuntuu herättävän. En ole täällä nyt puhumassa sillä tarkoituksella, että yrittäisin vakuuttaa kaikki voikukkien mahtavuudesta tai siitä, että tämä olisi nyt joku ultimaattinen ympäristöteko. Ei ehkä aivan niin suuria odotuksia tule latoa yhden kasvin varaan. Tämä kuitenkin on yksi tämmöinen monimuotoisuuden tekijä. Yksi tämmöinen kasvi, joka hieman tuo helpotusta vihreälle autiomaalle, joka myös nurmikkona tunnetaan. Nurmikko on monesti hyvin yksipuolista lajistoltaan, jolloin se myös kannattelee hyvin yksipuolista lajistoa, jotka siitä ravinnon puolesta ja suojan puolesta on riippuvaisia. Sitten kun tästä katsoo pieni värinpilkahdus vihreän autiomaan keskellä. Tämä voi olla monelle lajille hyvinkin kriittinen helpotus isojen tyhjien nurmikenttien keskellä. Voikukat ovat pioneerilajeja ja muun muassa niiden kautta luonto yrittää epätoivoisesti palauttaa jalansijaa meidän pihoille, jotka ovat tämmöisen seuraannon tai sukkession näkökulmasta hyvin tämmöistä koskematonta ja raakaa maaperää, jossa tämmöistä normaalin sukkession alkua ei vielä ole, ja voikukat on muiden muassa sitä täällä tekemässä. Usein onkin näin, että meidän tavallisimmat rikkakasvit on juuri näitä pioneerikasveja. Voikukan hyviä puolia on tietysti kukat, jotka tähän aikaan vuodesta tarjoaa paljon monenlaisille kukilla eläville pölyttäjille, pistiäisille, kuoriaisille, perhosille, monenlaisille elämänmuodoille ravinnon lähteen, jälleen kerran verrattuna siihen nurmikkoon. Myös kukkapenkit ja muut on tyypillisesti tähän aikaan vielä vuodesta kukkimattomia, joten näitä tämmöisiä ravinnon tuojia täällä olisi hyvä säilyttää. Voikukasta ei ole yksinkertaisesti mitään haittaa. Jotkut ei tykkää niiden ulkonäöstä. On kuullut esitettävän tällaista huolta, että sitten naapurit seuraa, että mitä tällä pihalla tapahtuu ja pahastuvat, kun täällä sitten voikukat rehottaa. Mistä tämmöinen ajatus on ylipäänsä tullut tai miksi sitä ylläpidetään? Sille ei ole yhtään mitään perusteluja. Se on aivan joku vanhanaikainen kuvitelma siitä, että jos kaikki ei ole liipattua ja siistiä ja 90 asteen kulmissa, niin täällä piha on täysin heitteillä ja isäntäväki jollain lailla epämääräistä. Tämä on ehkä semmoinen ajatus, jolla ei nyt kauheasti ole
objektiivista painoarvoa, kun mietitään, että mikä täällä pihalla saa elää ja mikä ei. Voikukan kukkien lisäksi se on ihan syömäkelpoinen näin niin kuin lehtiensä puolesta. On siis muutkin osat kasvista syötäviä. Juuresta voidaan tehdä juotavaa. Ei mennä siihen tällä videolla tarkemmin. Pointti on se, että kasvin kaikki osat on ihan ihmisellekin hyötykäytettävissä, jos harrastuneisuutta löytyy. Voikukan juuret ulottuu syvälle. Sen ehkä huomaa siinä, että kun näitä yrittää kitkeä, jos yrittää, että vaikka tästä nämä päällipuoliset kaikki nappaisi pois ja heittäisi sitten kompostiin tai mihin heittääkin, niin sieltä yleensä ponnistaa uutta kasvua pintaan. Syvät juuret hakee ravinteita sieltä, mistä monet muut pintajuurisemmat ja monet siis puutarhakasvitkaan ei saa niitä ravinteita. Ja tämä voikukka pumppaa ne tuolta syvältä tuonne lehtiinsä, varsiinsa, kukkiinsa ja riippuen sitten, että ottaako tästä näitä ja chop and drop meiningillä pudottelee tänne kukkapenkkiin vai antaako sen sitten itsekseen sitä lakastua, niin kuitenkin jättää nämä pumpatut ravinteet tähän pinnalle. Eli se tuo muiden kasvien ulottumattomista hyvää tavaraa tähän pintaan ja oma mielipide on se, että se täyttää siinä yhden oleellisen roolin. Muutkin kasvit toki voi tätä roolia täydentää tai toteuttaa, mutta näitä voikukkia tosiaan tulee ilmaiseksi loputon määrä pihalle, eikä niiden eteen tarvitse tehdä mitään, että ne täällä kasvaa. Oikeastaan ainut mitä niiden eteen voi tehdä on olla apinan raivolla hävittämättä niitä koko ajan. Mietin, että voitaiskohan me puutarhasta ja luonnosta jonkin verran kiinnostuneet ihmiset mitenkään alkaa normalisoimaan ja ehkä totuttamaan silmää sille ajatukselle, että täällä pihalla, nurmikolla, ojan törmissä ja jopa kukkapenkissäkin näitä pioneerikasveja, kuten voikukka, kasvaa. Jopa tämmöisissä vaativimmissa paikoissa, niin kuin kuuman asfaltin reunalla, jossa multavaa maata on hyvin vähän, puskee kuitenkin pintaan tämmöisiä ympäristön elvyttäjiä. Ne eivät siinä vie tilaa miltään muulta ja tuovat tämmöiseen kuolleeseen kulmaan, jossa on hyvin vaativat olosuhteet, oman pilkahduksen elämään. Kun nyt kerran hyvä tämän roolin täyttäjä tältä pihaltakin itsestään löytyy, niin aika järjenvastaista sitä olisi yrittää täältä kovalla vaivalla hävittää. Voikukkaan jotenkin tuntuu se kaikki vimma kiteytyvän, mikä monia luonnonkasveja ja niin sanottuja rikkaruohoja kohtaan monella puutarhurilla on. Näyttääkö epäsiistiltä? Omasta mielestä tämä näyttää elinvoimaiselta. Paljon paremmalta ja toivotummalta ja monen muun eliön kannalta suositummalta kuin paljas multa. Itellä tämä naapureiden tai joidenkin ulkopuolisten ihmisten arvostelu näistä voikukista ja niiden leviäminen mahdollisesti sitten sinne naapurinkin puolelle vertautuu vähän siihen, että naapurilla olisi tuossa rakennuksessa lämmin seinämä, johon kärpäsiä tulee pörräämään. Ja sitten mä olisin pahoillani siitä, kun kärpäset täällä pihalla pörrää ja tulee munkin pihalle. Että kyllä nyt niin harmittaa, kun täällä pihalla on tämmöisiä asioita, eikä ole kaikki siistiä niin kuin sisällä. Näin se nyt vaan on pihalla. Ja kaikki täällä pihalla tapahtuva eliöiden leviäminen ja eläminen ei ole meidän keinolla rajattavissa, ei ole meidän käsissä. Eikä siihen mun mielestä kannata sitä meidän rajattua energiaa ja aikaa kohdentaa. Kohdentaa sen mieluummin semmoisiin asioihin, joka on hedelmällistä. Mitä se nyt sitten kunkin kohdalla tarkoittaa. Mutta Laiskassa puutarhuudessa tällä kertaa vain tämmöinen rajattu lyhyt aihe, joka kylläkin on yleistettävissä monen muuhun vastaavaan tarpeettomaan luonnon rajoittamiseen ja siistimiseen. Kauneus on toki katsojan silmässä ja kukin saa omalla pihallaan tehdä juuri mitä haluaa, mutta ehkä joitain asioita voisi olla
järkevä pohtia, että mistä meidän tavat kumpuaa ja kuinka paljon sitä kannattaa toisintaa. Voi olla, että naapurustossa loppuviimeksi konsensus ei olisi hävittää kaikkea, mikä vähänkin poikkeaa siitä semmoisesta kuvitellusta siisteydestä, jos vain jostakin yksittäisestä ihmisestä se muutos lähtisi liikkeelle. Kannattaa harkita, olisitko sä se henkilö sun omassa naapurustossa. Laiskalla puutarhurilla ei tällä kertaa muuta. Palataan seuraavassa videossa. Ja niin kuin joskus lapsena. Älä mieti, mitä sä oot oppinut pihan siisteydestä, vaan ota voikukan siemenpallo käteen ja puhalla.